Niin mitä meidän piti tehdä? Pelata karttaa täällä näin. Joo. Tuplapaholaiset ja... Mikäköhän tämän kartan nimi mahtoi olla? Pasu Kupe on ainakin tuo resource pack, joo. Joo. Ja jos te ihmettelette mun nimeä, niin mä oon tuolla Timpa jollain käyttäjällä. Vanhalla käyttäjällä kyllä. Niin, koska mulle ei toiminut tää. Tiedätkö, tää lyönti menee tosi hitaasti nykyään. Onko Niin hän menee. tehnyt tälle jotain? Onpa ärsyttävä. Ja tässä on vissiin tarkoitus päästä tästä alasta jotain. No. Mihin suuntaan lähdetään ensimmäisenä menee? No täällä on ainakin joku boksi. No niin, täällä on kirja. Luehan se kirja. Oota. Saat suuren kunnian. Tää on englanniksi. Tietenkin se on englanniksi. Ei saa rikkoa mitään. Ei saa craftaa, pitää olla easillä. Survival tai adventure mode. Joo, pitää olla toi resurssipäkki. Okei, noista mä en ymmärrä mitään. Joo, siis meillä on resurssipäkki käytössä. Joo. Ja sitten otahan sieltä niitä kamoja. Siellä on sulle vähän sapuskaa kaiketi. Tykkäät sä tulisi tosi tulisista chipseistä? En ole maistanut niitä. Haluatko lukea tämän kirjan vielä? No tossa voin oli, mä tossa oli lopussa jotain. Mitä sieltä löytyy? Siinä oli lopussa se idea. Mä en saa suomentaa. Welcome to the Puzzle Cube, joo. Ruusithan me katsottiinkin jo. Kyllä. Ai, täällä on game ruuseja kauheasti. Joo. Mut ne varmaan on suurin piirtein tota noin oikein. Mä laitoin toi Keep Inventory just äsken. Joo. Ja kaikki muut pitäisi olla ok. Sitten vähän krediittiä nelosessa sivusellasella. Ja sitten... Idea for the look feel of the puzzle cube based loosely on Super Mario Galaxy. Me pelattiin se Super Mario Galaxy just tota noin... jonkun kanssa. Nelisedän kanssa, kyllä. Ja tota noin, sitten me voidaan miettiä, että mihin suuntaan me halutaan tästä lähteä jatkamaan matkaa. Joo. Päätähän sinä ensimmäinen suuntamme. No, sinne tänne mennään. Vaikka. Alright, katsotaan toimiiko. Nyt. Mä en uskalla kävellä tuohon. Kääntyykö sulla tää maailma? Joo, nyt Joo, sulla kääntyy. Kääntyy. Hyvä. Toss your diamonds across the ice in the cyan bats. Eli tohon, mikä tuossa edessä näkyy, Joo. siihen pitäisi saada sitten jotain timantteja. Oh no, I've got too many in there. Paina nappulaa. Jos räjähdät, niin mä en paina. Tähän tuli jotain. Ai niin, se varmaan tuhoaa sitten vaan. Täältä saa timantteja. Timantteja, ihania timantteja. Paljon. Ei, mä sain vaan 10. Hetkinen, eli täältä pitäisi nyt heittää tota noin... Ei, hei, sä menit ihan väärään suuntaan. Miten tän tästä saa? Mä heitän täältä. Ei osunut. Meni tänne väärään suuntaan. Tää onkin vaikee muuten. Mut tästä saa varmaan suoraan heitetty tonne. Joo, sun... Ei kun menikö? Ei menny. Nää vaan leijailee tuo. Ei, sinun... ne menee yli. Hei, mä osuin tohon kyllä. Niin, mäkin osuin siihen, mutta niin kuin nyt siellä oli joku. Oliko? Pitäis tohon toiseenkin heittää, en mä Joo, tästä täällä, sus. Täällä on toinen. Mitenköhän tonne pääsee? Toi onkin vähän vaikeempi. Eikö täällä? Mennäs, mä laitan muuten Minecraftin ääniä vähän, koska mulla ei kuulu nää tyyliä. Joo. Ei se jää siihen. Eikö nyt tapahtu jotain, kuulitsä? Joo. Mutta mikä? Jossain jotain tapahtuu. Minä sä katosit? Mä oon tässä paikallani. Ihmettelemässä elämää. Pitäisikö ton toiseenkin yrittää? Eikö siinä oo jo? Mä tiedän. Kun kerran tuli se ääni. Niin. Mä vähän luulen, että mä saan... Oho, ei, ei älä heitä timantteja pois. Ihana timantti. Niin, minneköhän sitten? Tuliks täältä joku valo päällä? Täällä on joku laatta. Eiku ei olekaan. Se on vihreätä villaa. Täällä on boksi. Täällä on black jeansit ja vähän kamoja. Otahan tosta niin, että on ihan housuton kavari. Missä? Täällä. Ai sä heitit. Mistä mä sain jotain juustopizzaa? Yksi on ihan sekasin siellä ala. Missä sä oot? Ota tosta housut.
naureskeli sulle ja kun sä Kivaa. hyppit siellä. No nyt mullakin on hienot kuteet päällä. Heitit sä mulle tän juustopitsan? En Mistä heittänyt. tää ilmestyi? En mä tiedä yhtään. Okei. Mut hei, tää Redstone on nyt palamassa, eli me varmaan suoritettiin tää ensimmäinen haaste. Kävit Joo, siellä on kattoo joku täällä. vihreä laatta. Täällä Eiku, mä... ei tää oo se. En mä Tää menee tiedä tää. takaisin tänne. Täälläkin vihreä laatta. Ai, mitä täällä on Mä en tuo? tee mitään. Hei, tää logas tälle, että tää vaan pomppii kuin joku hullu. Oh no! No niin, nyt mä menin tänne takas. Joo, mä menin kans tänne pää. Just hyvä. Siinä. Joo. Entäs tänne? Nyt mä oon sitten tota noin... Joo, mä oon tässä kans. Kultapaikka. Missä sä oot? En mä näe Can sua. you clear it? No niin, Ah, tässä on siellä. kultaa. Jei, Kultaa vaan kultaa, lentää. ihanaa kultaa, upetaa kultaa, jee. Saaks tätä ikuisesti saa? Minne näitä pitää heittää? No, tossa on joku, eiku, en mä tiedä Noin kuka. kaikki koloihin vissiin, että noin. Joo, noitte pitää tulla päälle, noitte valoja. No niin, nyt mä sain yhden. Mahtavaa. Sitten tonne. Ei, Sähän oot... tästä kolosta nämä menee kaikki tuohon yhteen samaan. Ei siellä ollut muita koloja, oliko? Ei ei, oo. Ei kai. Tää on kuule taitolaji, hyvä nainen. Niin. Menikö sinne joku? Meni, kuului se ääni. Mut ei tässä ole Paitsi, valoa. Niin ei oo. Miten sen on katsonut tosi kauas heitä? Tää on nyt tosi hämäävä juttu kyllä. Mä menin katsoa tänne ylös. Ei tossa on joo, tossa seuraavassa ei oo. Näissä niin. kahdessa Mä viimeisessä sain ei tohon oo. ekaa vaan. Joo, niin mäkin. Onpas muuten tosi hämäävä tää. Miten tästä pitäisi saada tonne ihan viimeiseen mukaan? Koot vielä Kultaa vaan kultaa. lentää. Hei, mä sain! Joo, meni yhteen. Yes. Entä toi pika? Onks siellä missään koloa? Mut näissä ei oo valoa vielä. No hei hei, mun kullat katos. Mä heitin kaikki. Lisää. Hö. Miksi se ota noita, vaikka se on tosi lähellä? Mut siis mä heitin tonne loppuun äsken. Se ei tullut kuitenkaan. Jostain kumman syystä se ei ottanut sitä. Mene. Mä en katso. Saat sä laitettu niitä. Mä tiiä. Tosi vaikee tää. Tuolla on kaksi tuolla perällä. Häh? No, miksei siellä sitten ole valoa jos? Ei täällä näytä kyllä olevan mitään täällä vähän. Ei kun siis mä tuun perällä. Katsomaan myös. En tule. Liian paha parkkauria. Kato nyt, ei siellä näytä olevan mitään. Pitääkö noihin molempiin laattoihin sit heittää? Luultavasti. Niin miten? Se on ei taito laji. Mitään. Joo, ei saa hajottaa. Me ollaan luultavasti Adventure Modessakin. Nöp. No, kato vaan tonne edelliseen. Mene perälle. Kaikki jää tohon keskelle, hö. Ei mene hyvin meillä tää homma nyt. Ei mennyt niinku pitää. Ne stäkkää tohon, kun niissä on katsottu noin vanhat. There is too much gold. Kato, tehdään näin. Oho. Aha. Nää on kuitenkin päällä edelleen nää kaksi. Elikkä tota noin. Nyt me voidaan yrittää heittää tonne tosi kauas. Joo. Näin. Sä sait sen. Tatata, molemmat meni päälle. Menikö? Meni. Molemmat on päällä, kyllä. Joo, ja täällä palaa tää Redstone. Mahtavaa. Ei mitään varmaan mennä sit tänne, joo. Eikö se vie varmaan sinne pääpaikkaan takaisin? No voidaan me tietysti sitäkin kautta käydä kattoo. Koska meidän pitää saada nämä kaikki redstoneet päälle. Joo. No, täällä on joku tällainen sininen. Täällä on... Seuraan sua. Joo, mennään tänne. Joo. Tää ei ole vielä päällä. Hei, miksi tää ei mee? No, nyt sä jäit jumiin taas jonnekin, voi ei. No niin, nytte. Toi jäi tuohon bukittaa. Niin. Elikkä emeraldeja pitää saada. Whatever you see. No, älähän tuu eteen siihen. Green wool pad on the crown. Acquire emerald from this magic Hei, emerald chest and drop them. Aa, joo, elikkä kun maailmassa on niitä vihreitä juttuja vaikka. Avaa toi boksi koko ajan, sä saat niitä. Joo. Saatko? En. Sain vaan, no mä otin kaikki sit. Sinne pitää jättää varmaan yksi, niin sitten tulee monta. Ei mitään, tulee koko ajan lisää. Joo. Mä sain vaan 18. Ei tule enempää.
Mulla on 15, 16. Älä pölli kaikkia. Elikkä tota, aina kun löytyy vihreitä jostain, niin katohan nää, ettei täällä ole missään Täällä vihreitä. on boksi. Katohan Hei, sitä. täällä on joku takki ja hattu. Tässä toi hattu. Mulla on jo hattu, et sä näe. Onks siellä housut? Tuo on tollanen. Tää onkin hienompi kyllä kuin mulla. Sä saat tän punaisen. Mä otan tän hei pinki. Joo. Näkyyks tää ees mulla? He. Se ei tukkaa päähän, kun se tulee tulee tohon. Sun selkä. Niin. Eikö se ole huppu? Niin. Huppu. Erivärinen huppu. Joo, mut siis... Mihin hittoon meidän pitäis nyt mennä? Meidän pitäis etsiä niitä vihreitä juttuja. No, tää on joku tämmönen ihme. Että tää vie vaan toiseen suuntaan. Ei nyt tää taas. Miksi tää tekee tälleen? Mä löysin vihreän, mä en tiedä mitä sä teet. Mä menin tänne takaisin. Mut mä tota noin laitoin tän yhden paikan nyt sitten. Nää pitäis merkitä jotenkin. Mä otan tortseja. Pystynkö tortseja? Joo, mä löysin toisen. Mikä on tortsin koodi, tiedätkö? En. No niin, mäkin laitan tänne näitä. Pystytkö laittamaan niitä? Joo, mulle ilmestyi stäkki. Niin, pystytkö laittamaan niitä? Pystyn. Nonni, tästä jatkuu. Elikkä merkataan kaikki noi paikat, ettei tarvitse niinku moneen kertaan katella niitä. Et sen verran huijataan, muuten ei huijata. Joo. Paitsi et voidaan räjäyttää jotain, jos siltä tuntuu. No niin, mihin sä nyt kävit? Mä laitan muuten tähän kanssa, että täällä on nyt, tonne ei tarvitse enää ikinä mennä. Tonne no, mä löysin tuolta vaan yhden, vai syttyykö täällä? Ei. Joo, mä en tiedä mitä toi tekee, siis nää ihmeen vihreät jutut. Tää on vissiin kans joku semmonen. Ei kun täältä pääsee jonnekin boksille. Täältä saa sandaalit, sneaker, no itse asiassa sneakerit eikä sandaalit, ja sitten vihreät kamat päälle. Minne sä menit? Ei kuule yhtään tietoa. Mä laitan tänne taas niitä tortseja, että tänne ei tarvitse enää tulla. Tää on kyllä semmonen labyrintti kuule. Mä en löydä täältä enempää noit vihreät. Mä oon täällä Emeraldilla. Joo. Mä oon käynyt noin kaksi paikkaa läpi, missä on tortsit. Oot sä käynyt täällä? Joo, oot kyllä käynyt. Vai pizzaa tarjoat? Otan ne, koska ne on vanha pizza. Mut siis nää, tota, tää ei oo vielä päällä. Eli tota, noin pitää saada ne kaikki vihreät. Pitää löytää ennen kuin toi menee päällä toi emeraldi. Täällä on yksi muuta. Hetki pieni. Mä tuun takaisin. Noni, joko se palaa? Tuolla on käyty. Okei, niitä on siis lisää vielä jossain. Häh, no minä hoidan, minä hoidan. No kus sinä siellä? Mä yritän etsiä. Mä löysin taas yhden. Tää on tehty. Näin, ok. Sitten seuraava. Täällä. Tästä pääsee tänne keskustaan vissiinkin. Okei. Okay. Ei, tähän ei tarvitse laittaa tuommoista merkkiä. Häh, mä oon taas täällä. Mitä hittoo? Mä en pääs pois täältä enää. Ah, täälläkin on vihreä juttu. Aukesko jotain jossain? Ei vieläkään palannaa. Kuinka monta noita oikeaa? Nyt on aika paljon vissiin. Aika lailla. Täälläkin no. Oletko löytänyt yhtään niitä? Kaikinko minä joudun tekemään? Mä oon löytänyt yhden. Mur. No ei se mitään. Mielustihan mä täällä. Homma tuli täältä pois. Ahaa, tästä pääsee sitten taas jonnekin muualle. Selkeä juttu. Ei pala vieläkään vai? Tai no itse asiassa mä menen takaisin tonne joo. Katso, että onko täältä jotain pois minua riittiä. Mitä näyttää? Näyttääkö hyvältä ja huonolta? Täällä on kukkasia. Mä löysin kukkaspaikkan. Bring me puzzle items, one of each kind. Eli kultaa pitää Eikö mulla on just sopivasti kaikki, mitä me ollaan tehty tähän mennessä? Missä sä nyt oot? Mulla ei oo kuule mitään tietoa. Tää on joku trophy-wooli täällä näin. Mäs, mikäs tää on? Täällä on joku boksi. Täältä löytyy lisää noita kamoja.
Mä voin laittaa itsellenikin nyt housut jalkaan. Se on ihan mahtava. Mä otankin vihreän takin. Paljon hienompi. Sneakerit jalkaan. Mut siis joo, siis mulla ei ole mitään haisua enää missä mä oon. Mä oon täällä. Sä oot täällä. Joo, moikka moi. Ootko löytänyt mitään? En, mut mä yritän löytää. Kovasti pyörit. Joo, täällä mä olin äsken. Mä menen tänne. Joo, sä katosit. Joo, mä löysin yhden. Mahtavaa. Merkkaat sitten hienosti sen. Joo. Mä löysin sinisen paikan. Täällä on uusi pusle. Jei. Heillä paike. Hei, sä oot siellä. And destroyed my minecart. Nääksä mut? Ei. Mä asun takana. Ai täällä. Siellä sä oot. No tuu tänne. Mä en voi. Mun pitää tulla täältä. Mä en kyllä tiedä minne sä menit. Mä menin vaan toiseen suuntaan. Mä tuun hakee. Mä oon tässä. Oot täällä jossain. Oota, mä katon täältä. Tuu tänne! Nyt mä oon täällä. Tuu tänne! Oot sä siellä samassa paikassa, missä joo, mä äsken? Nyt mä oon täällä, missä sä olit. Okei, nyt vaaki on täällä sinisessä paikassa. Meidän pitää auttaa tätä kaveria. Minecarttia. Acquire Minecart Puller. Onks mun Minecart? Eiku joo, tässä on tämmönen Minecart. Sä saat tehdä tän. Siinä. Ai mitäs mun pitää täällä tehdä? Sulla pitää saada Minecartti oikeaan paikkaan. Sulla pitää vetää toi tota noin, mihin kulmaan? Tähän näin johonkin. Okei, eli mun pitää tökkiä tätä tuolla. Joo. Mihin kulmaa? Varmaankin täällä on tollanen. Tossa on tommonen punainen juttu, niin varmaan siihen. Sait sä muuten enemmän niitä kuin yhden? Yhden. Ai, joo, yhden. No niin, nyt mullakin on. Mä voin auttaa sun. Mitä? Mä siirrän täällä paikkaa. Niin, kato näin. Hyvä niin. Nainen. Ei takaisin! Tänne. Kun vetäset sen niinku pois sitten, niin sitten... Joo. Jumartaako sinne? Se on hyvä PvP:ssä muuten. Kans. Näet. Yhteistyöllä menee. Mm. No mistä noin raiteet menee? Joo, sieltä. Mä ootan täällä. Saanko mä siitä kiinni? Noni, vetä se sinne. Tule. Joo, siis se lähtee vasta sitten kun tota noin sä painat uudestaan nappulaa. Joo. Mä en saa sitä täältä. No, mä testaan tästä. Ei! Mä otan sen. Oh no. Ei! Ehkä sun pitäis tehdä se. Tää ei nyt näytä kauhean hyvältä. Se pitää. Mä vaan tein täällä ongelmia lisää. No niin, nyt se on siellä sulla. Hyvä. Sitten pieni käännös. Tänne. Noni, nyt se meni siihen. Mutta tapahtui. Joo, se aktivoi sen. Joo, nää on nyt päällä nää. Noni. Redstone viritykset. Ei se niin vaikeeta ollutkaan. Ei ollut, ei. Nyt me ollaan kaiketi täällä pääpaikalla. Joo. Tää on auki. Mennään sisään.